Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa ollaan Särkänniemessä. Video on tehty yhteistyössä Särkänniemen kanssa ja tultiin tänne kattelemaan vähän karnevaalimeininkiä. Sen verran ajoissa tultiin tänne, että ihan ensimmäisenä käytiin kattelemassa akvaarioa ja vähän Nesineulan huipulla tässä siellä ylhäällä. Ja onhan sieltä makiat maisemat. Nyt katselemaan, mitä tuolta puiston puolelta löytyy. Voi. Tää oli kova juttu pentuna. Tai ruisailla. Musta nämä autot oli erinäköisiä silloin. Jotenkin silloin kuvittelin, että tää mukamassa tekisi jotain kuin ohjaa, mutta... No, ajat on muuttunut. No tää on kyllä komeella paikalla. Tässäkin saattais meininki vähän muuttua, kun tää pistettäis kulkee ihan hemmetin lujaa. Otetaan aika tänne Lepponen kruisailu, mutta sinä pystyt menee ihan jotain paria 30-40 tänne. Niin muuttuis meininki aika radikaalisti. Täällä on muutamassa paikassa juttuja, mennään kyselemään, että karkki vai kepponen. Niin siellä voi saada karkkia vai tippaistaanko tekemään kepposia vai mitenkö tässä käy? Se tuleekin tarpeeseen. Se on vähän rekvisiitto. Niin on. Saa pärsten piilon. Mm. Minkäs värinen on hienoin? Sitä on vaikka keltan. Siis. Hyvä, kiitoks. Kiitos. Sä voit olla joku eltsuoro. Eihän tää riitä mihinkään. Sä oisit ollut peittävämpi naamari. Seuraavan kohteeseen Barkshoppiin keppostelemaan. Täydellä. Oh. Aika vaihtaa kattilippis pois. Kiitos.
Pölykapseli, kun sä saat. Tää on sellainen prismi, ja sä tekee vaan, että mikä väri on. Mä otan oranssi. Mä otan mitä mä keksin täältä. Toi vaikuttaa. Sulla on tosta edestä. Kola pili. Oh yeah. Siinä on aina sama. Mäkin mietin aina, kun mä katson, niin mä teikkun, että tää on niin. We are getting reports from all over the country that the recently deceased are rising up. These undead are attacking anything living, which is rapidly swelling their numbers. Advice from the police is to stay inside, lock all doors and windows, call 999 and stay as quiet as possible. If caught out in the open, run. Do not walk because they are much faster than they first appear. Do not confront them because any bite or open wound could spread the infection. Mitäs sä esität? Perukarvo. Aa, toi on pahin.